Terve! Minä olen Päkä ja tämä on minun joulukalenterini. Ystäväni Pulmu lensi omille teilleen juuri joulun kynnyksellä. Nyt minun täytyy selvittää kavereinen kanssa, miten jouluun valmistaudutaan. Tervetuloa mukaan! Minä olen nyt täällä. Ja Jeesus syntyi tuolla. Minulla on ystäviä Tripolissa, Barcelonassa ja Lontoossa. Soittaa Lontoon ystävilleni. Moi Päkä, onpa tosi kiva, kun sä soitit tänne Englantiin asti. Mun nimi on Hanna, mä oon Lontoon merimieskirkolla töissä, täällä Englannin pääkaupungissa Lontoossa. Just on Pulmun kanssa iltakävelyllä täällä ja on meidän kanssa täällä yksi toinenkin, aika tunnettu ulkosuomalainen, mutta mihin se meni? Hei, se on tuolla punaisessa saunassa varmaan. Hei poro! Tuu hei tänne! How do you do? Hei, me oltiin tässä just Päkän kanssa puhumassa joulupuuhista. Ja mä mietin, että meidän piti tänään käydä kertomassa joulutervehdyksiä kanssa, mutta keille kaikille, muistatko? No en mä kyllä nyt muista, mutta tätä varten me tehtiin se jouluhalausmuistelista jumppatanssi. Ihan totta. Hei, mä laitan puhelimen tänne näin, niin katsotaan, jos me muistetaan se. Mites se meni? Jouluhalaus kuningattarelle, jouluhalaus kuningattarelle, jouluhalaus Maija Poppaselle, jouluhalaus Maija Poppaselle, jouluhalaus Paddingtonille, jouluhalaus Paddingtonille, jouluhalaus Sherlock Holmesille, jouluhalaus Sherlock Holmesille. Hei, mahtavaa! Hei, näinhän me tehdään, että me mennään antaa nämä joulutervehdykset ja halaukset, mutta miten englanniksi sanottiinkaan, että hyvää joulua? Merry Christmas! Merry Christmas! Kylläpäs Pulmu liihottelee vauhdilla. Ja voi, jopa Englannin kuningatar juhlii joulua. Kaikkialla maailmassa voi juhlia joulua.